Hyvää päivää kaikkia. Tervetuloa Pupupuuron nöyttönukauksen pariin. Nyt taas täällä mun pääsetupissani Turussa. Viime osa oli kuvattu mun kakkosetupissa. Ja siinä osassa sille setupille annettiin kiva pikku uusi luukki uudella näytöllä. Mutta nyt tässä osassa muutetaan tää koko setuppi ihan täysin. Mitä? Oho. Tää tattiot löytyy tämmönen sydänkarkki. Joo, täällä on siis aika likasta. Ja huono järjestys. Joten kyllä tämä huone kaipaa jo siistimistä. Mikä tässä nurkkauksessa on vialla? No tässä on se vikana, että tää on mun opiskelukämppä, joten mun pitäis pystyä opiskelemaan täällä mun huoneessani. Mutta tää pöytä on niin pieni, että tähän ei oikeesti mahdu mitään muuta kuin mun tietokoneeni. Joten nyt mä aion hankkia ison pöydän, mihin mahtuu mun setuppi ja kouluhommat. Mut siinä on se huono puoli, että tähän nurkkaukseen ei mahdu sitä, mikä mä aion hankkia. Joten tää koko setuppi tästä tulee siirtymään tonne toiseen nurkkaukseen, missä on nyt televisio. Ja televisio tulee siirtymään tähän nurkkaukseen. Eli kyllä, tää koko huone tulee pyörähtämään niinku ympäri. Mutta nyt turhat höpinät sikseen ja lähdetään Ikeaan hakemaan tuo pöytä. Lintuhäkki. Joo. Täällä on tosi ruuhka. Me saatiin se pöytä mahtutte. Se on ihan sairaan pitkä, se 2 metriä. Se tulee tähän näin tuoli niin eteen kun pystyy. Mulla on kiva matka, kun mun jalkoja pitäis mahtua tohon. Tai mun pitäis mahtua tohon. Ei. Ei yhtään ahdasta, niin ei yhtään. Siinä noin kaikki jutut nyt on. No yllättävän raskaita oikeesti. Paitsi toi päällilevy, se on kevyt. Mut noi sen lipastot, mikä sinä olet, tulee tosi raskaat. Huhhuh. Nyt pieni lepotauko ja sitten kokoamaan toi koko setuppi tonne. Tästä tulee kyllä villi ilta. Noin. Ja tästä tuli nyt aika mielenkiintoinen tästä valaistuksesta, kun mä tajusin, että tommoseen yhteen Ikean power supplyyn saa liittää vaan 4 valotankoa ja mulla on tuolla 8, niin mun piti käyttää 2 power supplyyn ja se tarkoittaa, että mut tuli myös 2 ohjainta. Eli kyllä, tätä saa nyt säädettyä silleen, että toinen puoli tästä pöydästä on ihan eri värinen kuin toinen. Mielenkiintoista, mutta oikeastaan aika siistiä! Sen saa katsoa piiloon. Sitten se tarvittaa edes nauhoittaa, jotta pitää esille tähän. Se pistää taas piiloon. Siis oikeesti mä oon tähän setuppiin nyt niin tyytyväinen. Tästä tuli niin siistin näköinen oikeesti. Mä en voi ymmärtääkään, miten paljon tää valkoinen pöytä voi vaikuttaa. Ennen nää kaikki osat vaan niinku uppos semmoseen mustaan aukkoon. Mutta nyt tää on jotenkin niin siistin ja mahtavan näköinen. Tadaa!
Mutta tästä tulee tulevaisuudessa vieläkin paremman näköinen. Koska tässä on monia asioita, mitkä puuttuu tai mä en vaihtaa tulevaisuudessa. Mulle tulee nyt heti ekaksi mieleen kolme asiaa. Ykkönen on se, että mä oon hankkia näille näytöille sellaisen mountin, semmosen varren, mikä on vaan yksi varsi, mihin molemmat näytöt pääsee kiinni. Se tarkoittaa sitä, että mä pääsen eroon näistä läskeistä ja kömpelöistä, näiden näyttöjen mukana tulleista varsista, ja saan semmosen yhden siistimmän. Jee, se tekee sitten setupista vieläkin siistimmän näköisen. Kakkonen on yksinkertainen juttu. Mä aion hankkia tähän vaan uuden hiirimaton, joka ei ole vihreä. Ja mieluusti samalla hankkisin myös jonkun pelituolin, joka ei ole vihreä. Mutta sekin on jo niin kallis juttu, että eipä sitä tosta noin vaan hankita. Se on sitten joskus tulevaisuudessa. Kolmonen on mua eniten innostava juttu. Se tekee tämän setupin niin paljon hienommaksi oikeesti. Ja se on se, että mä aion hankkia tonne setupin yläpuolelle tyhjään tilaan Nanoleaf Aurora-valot. Mä oon vaan jo etukäteen niin iloinen siitä, että mä tuun hankkimaan ne. Vaikka ne on kalliita, ne on niin hienon näköisiä. Ne vetää tämän setupin ihan uudelle tasolle. Huhhuh, sen jälkeen tää oikeesti mun unelma tullut toteen. Mulla on näin siisti setuppi. Yes. Mä oon oikeesti innoissani jo, vaikka mä en oo edes tilannu sellaisia valoja vielä. Pitäis pistää varmaan heti tilaukseen. Tässä on oikeesti tilaa tässä pöydällä vielä. Mä voin oikeesti tehdä kotitehtäviä tässä. Oho! Mä voin tehdä opiskelukämpässä kotitehtäviä. Oho! Tässä voi tehdä YouTubeenkin liittyvää juttua. Ai mitä? No, vaikka unboxauksia. Mulla ei ollut täällä tilaa unboxata. Mä oon unboxannut melkein kaikki jutut lattialla. Mut nyt mulla on tämmönen iso tila tässä pöydällä, missä voi tehdä unboxeja. Jee! Yeah. Näyttää ruoan mitä. Mä teen siinä nyt just nyt pienen unboxin. Mulla on täällä tämmönen Kiina-paketti. Unboxataan se. Joo. Aputure A-Laves. Fit for smartphone or tablet. Pikku mikrofoni, mikä pitäisi pistää paitaan kiinni ja sen pitäisi ottaa hyvä ääni sinusta, mutta ei muualta. Eli se olisi niinku aika täydellinen tämmösiin nörttinurkkausvideoihin. Toivottavasti tämä äänenlaatu on yhtä nätti kuin tämä paketti tässä. Vai onko se yhtä nätti kuin tämä paketti tässä? Okei, nyt on siis testissä tämä pieni Kiina mikrofoni. En tiedä millaista laatua voi odottaa. Tämä maksoi jonkun kympin, eli ei ole varmaan kauhean hyvä äänenlaatu. Jos tässä oikeasti on parempi äänenlaatu kuin tuossa kameramikrofonissa, niin olen ihmeessäni. Joo, mutta telkkarinurkkaus ei nyt vielä ole kauhean hyvän näköinen. No niin, nyt on telkkarinurkkauskin valmis. Siinäkin pyörähti niinku yksi päivä, tai no oikeastaan siinä pyörähti eniten aikaa, kun mä jouduin roudaamaan kaiken vanhan tavaran pois. Että mä sain tästä nurkasta taas siistin. Mutta joo, tässä se nyt on. Siis kyllä mä oon tähänkin nurkkaukseen ihan järjettömän tyytyväinen. Tää on ihan täydellinen. Tää on niin siisti. Huhhuh. Mä hankin tonne telkkaripöydän allekin tommosen cable boxin, niin pysyy kaapelit. Sitähän siistimmein. Pysyy ainakin isoimmat johtoörkit kiikissä tuolla. Mut hei, siinä kaikki tällä kertaa. Sano toki kommenteissa mielipiteessä, onko tää setupi vähän parempi kuin ennen. Ei välttämättä kaikki mielestä oo. Jotkut voi tykätä sitä mustasta tyylistä enemmän. Mut mun mielestä tää on ehdottomasti parempi.
Mä potkasin just ruuvimeisseli, joo. Kiitos kun katsoit tämän nörttinurkkausan. Taataan seuraavassa osassa. Moro!